kaikki, täällä mä täällä salasivideon parissa kuin hevosten esittelyvideo osa. Hevosten esittelyvideon ensimmäinen osa. Ja tosiaan tästä on tulossa monta osaa, koska meillä on monta hevosta. Ja tässä ekassa osassa mä käsittelen sellaista hevosta, jota mulla ei ole tässä läsnä teille näyttää. Joten sen takia mä päätin, että mä laitan tähän videoita ja kuvia ja tällaista, koska te olette muutenkin toivonut sellaisia. Ja ensimmäinen video koskee Helmiä, eli mun ihan ensimmäistä ponia. Helmi tosiaan lopetettiin viime kesänä, 2.8. Ja mä oon tehnyt itse asiassa siitä videon, Storytime-videon, joten jos mä muistan, niin mä voin linkkaa sen tohon alle. Mutta mennään vaan tähän videoon. Oikein railakas kunniakierros. Oikeaan, olkaa hyvä. Oikea nimi oli Adalminon Helmi. Helmi oli Shetlandin poni ja se oli tumman kimo. Mut varsana niin oli just silleen, että Helmi oli ihan kokonaan melkein tumma, semmonen tumman harmaa. Ja sit kun se kasvoi, niin se alkoi vaalenee. Ja nyt sit, sille, niin kun, sit kun tuli aikuinen, niin sillä oli enää turvassa semmonen tumma, niin kun, että se meni liukuvärjettynä ylöspäin. Helmistä on tosi monta mittausta, niin kun, että kuinka korkea se oli, mutta kun se on meillä mitattu, niin se oli 102 senttiä, mutta sitten kun se on mitattu jossain muualla, niin se on ollut 107 senttiä. Et mä en niinku tiedä, mutta Helmillä ei ole ikinä ollut kenkiä, joten siitä ei voi tietää. Mutta se on ollut kuitenkin niinku normaaliin Shetlandin kokoon niinku semmoinen, eli 102-107 senttiä, jotain siltä väliltä. Helmin emä oli R.P. Aranda ja niinku Aada, muistaakseni. Mä pahoittelen, jos mä en muista, että olihan hän Aada, mutta se oli tietääkseni Aadan ensimmäinen varsa. Helmin isä oli Bogey 32 muistaakseni. Emä oli musta ja isä oli valkoinen. Helmi on syntynyt 9.6.1996, se muistaa aika helposti. Se oli silloin, kun se lopetettiin, niin 19-vuotias. Tällä hetkellä se ihan kohta tosiaan täyttäisi 20. Mä sain Helmin 2010, silloin itse asiassa olin täyttynyt just itse 10 tai täyttämässä 10, en nyt oikein muista. Mutta tosiaan siis mä sain Helmin 10-vuotissynttärilahjaksi. Joo, Helmi oli siis yhteensä mulla 5 vuotta. Me kisattiin Helmin kanssa 3 kesänä. Helmi opetti siis mulle melkein lähes kaiken. Osasin mä nyt jotain, mutta Helmi opetti mulle aivan törkeästi. Me kisattiin silloin helposta C:stä ylöspäin. Niin kuin vaikein, mitä me varmaan mentiin, oli jotain helppoa B-tä muistaakseni, mitä me oltais menty. Hirveen vaativiin kisoihin voitu mennä, vaikka Helmi oli ihan tosi osaava. Sen takia, että tosiaan isot hevoset, niin ei pystytä jotenkin arvostelemaan samalla tavalla kuin sit siellä Shetlandin poni. Helmillä tehtiin tosi paljon kaikkea. Me opetettiin äidin kanssa Helmille yhdessä laukanvaihdot ja kaikki sulkutaivutukset ja avotaivutukset ja kaikki. Helmi osasi niinku todella paljon Shetlandin poniksi. Helmille myös laitettiin joskus kangit päähän. Ja Helmi asui Nurmijärvellä ja syntyi Nurmijärvellä koko sen elämän siihen asti, kun se oli tosiaan 14, kun se tuli meille. Helmi kilpaili tosi paljon näyttelyissä silloin, kun se oli nuorempi ja se pärjäsi todella hyvin. Sitten munkaan varmaan suurimpia suorituksia, mitä on ollut, niin oli kun me kisattiin muistaakseni helpon C:n joku ja me saatiin siitä 70%. Ja se oli niin kuin me voitettiin se luokka. Ja siellä oli tosiaan isojakin hevosia, joten mun mielestä oli erittäin siistiä. Ja sit me ollaan oltu 2 kertaa se Shetlandin ponien Suomen mestaruuskilpailuissa vähän huonommalla menestyksellä tosin, koska toisella kerralla siellä oli aivan järkyttävän kuuma ja
ekalla kerralla se oli vaan, että mä unohtelin rataa ja stressasin ihan sikana. Se ei ole mikään paras suoritus kummallakaan kerralla, mutta silti siitä on jätetty tosi hyviä muistoja, koska päästiin kuitenkin menee sinne. Mä ratsastin tosiaan Helmillä sen 5 vuotta niin kauan kuin mä pystyn, ennen kuin mä olin sille iso. Me treenattiin tosi kovaa, niin kuin ihan samalla kuin äiti treenaa niin kuin sen kisahevosia. Eli ratsastettiin 5 kertaa viikossa, ne ehkä 4 yhtenä päivänä juoksutusta, maastoa, jotain tämmöistä vähän kevyempää ja sitten vapaa-päiviä. Tietenkin riippui niin kuin viikosta, mutta Helmi oli kyllä oikeasti niin kuin ihan supertikissä. Se ei ollut mitään semmoinen lihava shetlandinponi, joka vaan syö laimeella ruohoa. Kaiket päivät Helmi oikeasti niin kuin treenasi. Mä toivon, että tää oli tarpeeksi riittävä esittely Helmistä. Mä tosiaan en pysty parempaan, mulla on vaan nämä videot, mitä te näitte. Ja tosiaan, koska mulla ei ole Helmiä läsnä, niin mä en voi näyttää häntä nyt teille. Mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Tästä on tulossa lisää osia, koska tosiaan on Puterttu ja Reino odottaa vielä esittelyä. Joo, mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Pistäkää ihmeessä peukutusta tästä videoa, jos tykkäsitte. Muistakaa tilata mun kanava, jos ette vielä tehneet. Kimi ja Tom, that's a fist. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moi moi!